16. helmikuuta ystävänpäivä on takana, mutta niin on näiden Tampereen Kalevan uimahallin ovilukkojenkin kanssa. Tässä on 4.18. Se tässä meni nyt kiinni, mutta tässä. Nyt meni. Joo. Mutta tämä 4.15, tämä on nyt ainakin pari viikkoa vanha ongelma. Eli tämä ei tapahdu mitään. Ja tää on täällä näitä auki. Sitten tässä puuttuu kokonaan ovi 4.13. Sitten tässä on kokonaan ovi puuttuu 4.08. Ja katsotaan nyt meneekö tää. Oliks tää nyt kanssa tää 4.10 sama juttu? Kato. Ei me kiinni. Mä ihan turhaa panin tänne vaatteita. Ei me tääkään kiinni. Eli tämmöistä palvelua Tampereen uimahallin vaatekaappeissa. Koitetaan hakea sopiva kaappi. Raportoija Seppo Lehto, harrastelija uimari. Toivottavasti uimakoppitilannetta yritettäisiin korjata erilaisten miksikä sanotaan kasa-avustusten sijaan.